Minä olen Teemu ja minä olen taas Oulussa. Mä käyn täällä aika usein. Oulu on täällä hyvä meininki. Aina vähän pelottaa, mutta sille, niin kuin, kaikki tuijuttaa. Oulussa tuijuttaa tosi paljon, mutta ei ne tuijuta niin ylhäältä eikä alhaalta päin, vaan ne kattoo. Ja sitten kun sä oot kävellyt ohi, niin sä se lopettaa kattomisen, koska näin näin. Ja se Oulu on pyöräilykaupunki, niin on, kaikki ajaa pyörälläkin ohi, mutta tuijottaa. Hyvästä. Tänään se on vahingossa taksitolpalla ja ihan muina miehinä, niin yhtäkkiä siihen taksi pysähtyi sinne tien toiselle puolelle ja kuski huusi, että otatko nää taksia? Mä sanoin, ei. Ja se sanoi, että en minäkään. Oottaa, nyt tulee niinku pataa tai jotain, että siellä jollakin kilahtaa kuppina, niin ei ole päivän parhaamaan. Mä en tiedä miten, onko maahanmuutto-ongelma Oulussa, mutta onhan se ongelma koko Suomessa, kun tänne tulee vuosittain kaikki 4 maahanmuuttaja, me ei tiedä miten päin me Oulussa etenkään. Ei mulla ole mitään ratkaisuja eikä mitään järkevää sanomista siitä. Ainoa on se, että jotkut sanoo, että kun tänne muuttaa ulkomaalainen, niin se pitää, niinku, se pitää sopeutua. Totta kai pitää sopeutua. Pitää munkin sopeutua, kun mä muuta vaikka Oulu. Pitää sopeutua tuijottamaan. Pitää sopeutua, kun tulee Suomeen, mutta mun mielestä ei kannata sopeutua liikaa. Ei kannata niin saman tien juosta sen suomalaisuuden janan sinne toiseen päähän ja ottaa niin 100% haltuun. Ei joku raja pitää olla. Mä tarkoitan sitä, että en mä halua nähdä jotain somalia, jolla on takatukka ja lonkero käänsä. Mä haluan nähdä, että se tulee tilanteessa jollakin madalitulla bemaarilla ja sille katteet särisee, kun siellä saa joku jeegin sokka irti. Sitten se nousee ja hiippii kroksit ja lasee äärinen tekemään pitkä kävelyä. Sitten puhelissa olisi vastaan, että haluaa mitään isä! En mä arvo, että tulee, niinku, tulee puolen väliin siitä janaa, niin tulee sen keskelle, että opettelee niin niinku allatiivi ja illatiivi. Kenelläkään muulla ei oo. Prolatiivi. Mä oon tämmönen pakko. Ei saa unohtaa kotimaan herkullisia reseptejä. Minä tykkään etnisistä ravintoloista. Helsingissä on ne paljon. Onhan täälläkin jo. Amarillo, rosso, kaikki. Mäkin luulen, että lukio on tärkeä niin kansansivistyksen levittäjä. Paskat kyllä. Amarillo on opettanut meille, että kyllä. Ananasta voi syödä yhtä aikaa perunan kanssa. Kylläpä Oulusalo on terveys. Ehkä viitän uskovaisin mitenkään. Te ette ajattele.